No niin, ja tervetuloa tässä tämänkertaiseen taiteilija tuokioon tässä näin, tai tämmöinen vähän päästään juttelemaan tänne Kiteen virtuaaliselle kulttuuriviikolle. Ja nyt mä oon saapunut tänne siis Pellikkalan tielle, tänne keskustasta noin 8 kilometriä, 12 kilometriä, ja tulit sieltä, niin kun sormit näytti siellä, ja meillä on tässä sitten niin tämän päivän vieras tässä näin, ja Merja Kupiainen. Terve. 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 Mitäs sä oot nyt väsäämässä siinä? No, minä aloitan huovuttamisen. Minä yleensä noin tälleen ulkona teen kesäaikaan, koska tämä on hyvin inspiroiva ja ei tule kuuma, ja sitten kun tämä on tämmöistä veden ja mäntysovan kanssa läträämistä, niin ei tarvitse sit siivota niin paljon. Ennen kuin mennään ihan mihinkään sanon taustoihin, niin kerropa nyt lyhyesti, mitä nyt tapahtuu. Mikä on projektin toi... Eli minä teen tässä tämmöistä nyt. Mulla on tässä... Teen ihan pientä... Tämä voi olla vaikka seinätekstiili, mutta tämä voi... Ehkä minä teen tässä patalappuja, koska ne on menneet aina. Ja ihmiset tykkää ostaa. Ne monesti sanotaan, että... Sulla on semmoisia taidepatalappuja, mutta kyllä minä olen sanonut, että nämä on ihan käyttöä varten, koska näillä minä olen testannut itse leiviuunissa plus 300-asteisessa uunissa, eikä kädet pala. Että nämä on tosi hyvät. Niin, tämä on käyttötaidetta. Käyttötaidetta, niin. Niin, tyllisähän jos on hieno muki, joku vaikka tekee, että sitä vaan pidetään kaapissa eikä juoda niin, ikinä niin. Sitä teitä. Minä en ymmärrä semmoista ollenkaan, että niillä ei ole niinku oikeaa käyttötarkoitusta. Että aina minä mietin kaiken, että... Mikä on niinku järkevä, että se ei jää. Maailmassa on niin paljon turhaa tavaraa, että ihan turha sitä itse lisätä enää. No niin. Ja tämä on sitten ihan aitoa lampaan villaa, että aikanansa häviää. Niin, siis tapahtuuko huomautus aina lampaan villasta vai? Kyllä, kyllä, yleensä. Voihan siihen laittaa joskus... On joku huovuttanut kissan karvoistakin osan jotain ne. Keskustoja johonkin kukkiin, mutta ja koiran karvojakin voi käyttää ja tupasvillaakin voi käyttää, mutta kyllä tämä lampaanvilla on parasta. Mä olen tilannut Pirtin kehräämöltä, aluksi tilasin sieltä ja Koskenpään huopatehtaalta sitten mä alkaisin tilaamaan Ylistaron kehräämöstä. Mutta nyt siellä tosin on tapahtunut tämmöinen, on myyneet ne. Entiset omistajat sen kehräämönsä ja uudet nuoret yrittäjät ovat remmissä, että katsotaan nyt mitenkään, mutta onneksi mulla on itsellä varastossa villaa aika paljon, että ei ole vielä mitään hätiä. Mutta tuleeko se sitten se villa, niin kuin se on, minkä väristä? Värjätkö sä itse sen vai mitä? En värjä, koska siihen menee hirveästi aikaa, en minä enää. Siis mä otan tätä luonnonvärisenä, valkoisena. Sitä sanotaan luonnon mustaksi, mutta se on semmoista tumman ruskeaa ja sitten on erilaisia harmaan sävyjä ja sitten on värillisiä. Värilliset on tietty vähän kalliimpia, mutta ei niitä niin hirveästi tarvitse niitä värillisiä aina olla. Että enemmän sitä luonnonvärisiä menee, koska se voi olla siinä pohjassa. Ja niin kuin tiedät, niin tämä on aika paksu nyt. No, montako tässä tulee patalappua? No toivon mukaan ainakin kaksi. Kaksi aika isoa. No. Ei tarvitse hirveästi kutista. Mulla on tässä... Nämä niin kuin tulee 3-4 kerrosta, että ne tulee niin kuin korin pohjalta. Yksi kerros näin, toinen näin, kolmas näin ja sitten kuvia. Joo. No, kohta tämä on siinä vaiheessa päässyt pyörittämään. Tuuli vähän lennättelee. Kohta nähdäänkin. Käymään sitten varmaan tuolla työhuoneessa vähän pyörähtämässä, missä näkyy valmiita niin, työtä. Onko mennä sieltä pois, kun minulla on aika sekaisin se työhuone tällä erää. Kun... Mutta niinhän se pitää ollakin. Niin se on minullakin. Mutta hei, kerro omasta historiasta pikkusen, että missä vaiheessa sä oot ruvennut huovuttamaan ja mitä muuta sä oot tehnyt niin kuin taiteen saralla? Mistä sä aloitan? No kuvataiteesta minä olen ollut aina kiinnostunut, että se on ollut ihan, että silloin nuorena ihmisenä vähän matkustettiin yhdessäkin tuon miehen kanssa. Käytiin esimerkiksi Venetsiassa. Siellä mennään eka kerran Rodanin näitä veistoksia. Ne oli aivan ihanat. Isot jalat ja tämmöistä. Ja
En minä aluksi ajatellut, että minusta tulisi tämmöinen ihminen, vaan minä halusin olla niin kuin ihan tavallinen virkaihminen. Yritinkin viroissa pysyä kahdessakin eri virassa, mutta minä olen ollut kaiken kaikkiaan 7 kuukautta virkaihmisenä, kun minä totesin, että tuli siihen tulokseen, että minä en pysty vaan tämmöistä säännöllistä työtä tekemään, että 8-4 tai 9-5, että koska ajatuksia tuli päähän koko ajan juttuja ja sitten keskellä yötäkin piti herätä ja ruveta katsomaan, että mitähän siitä tulisi. No ihan semmoinen ihminen pystyy olemaan kovin pitkään tavallisessa työssä. Me. No se oli aika moni kriisi sitten siinä vaiheessa, että, mutta sitten mä läksin opiskelemaan ja ensin no ompelua minä opiskellut ja sitten no kuvataiteita ja sitten lopuksi tätä tekstilitaidetta, että ja huovutuksen kanssa minä eka kerran olin tekemisissä, olikohan se vuonna 80, oliko se 80 vai 81. Silloin ei ollut värillisiä villoja kovin paljon, että oli sitä harmaata sukkavillaa, niin kuin sukkalangan näköistä villaa. Ja minusta se oli hiton tylsää. Minä ajattelin, että en minä tämmöisiä halua tehdä. Tämä on ihan tyhmä ja tylsää. Mutta sitten Lahdessa asuin ja menin sitten, ajattelin, että no, otanpa lisää. Käyn tuosta yhden kurssin, että kun on huovutuskurssi, kato mitä siellä on. Siellä minä tutustuin tähän värillisiin villoihin ja siitä se sitten lähti. Että onhan se, jos 81, niin siitä on 91, 2001, 2001, kohta 40 vuotta. No niin, niin. Herra jestas. En minä ajatellut, että tämä kulkisi minun mukana, mutta niin. Tämä on jotenkin ollut semmoinen materiaali, mistä minä olen tykännyt. Tämä on vähän niin kuin savi. Että kyllä minä saveistakin tykkään, keramiikkaa tykkään tehdä, mutta meillä ei nyt valitettavasti ole niin hyvä uuni, että voisi polttaa, koska se sammuu aina itseksiään tuo meidän vanha uuniratisko. Mutta vähän samoja periaatteita tässä on nyt. Joo. Ja tällä pystyy, tästä minä tykkään kanssa, että tämä on vähän niin kuin maalaisvillalla. Että tämä on vähän niin kuin maalaisin vesivärillä, joo, jota on tehnyt myös. Ja tykkään tehdä. Ehkä minä sitten, kun kädet ei toimi enää niin hyvin, niin toivottavasti toimisi loppuun asti, mutta jos joskus sattuu niin. Ja jos on reissussa, niin silloin voi ottaa vesivarit ja niillä tehdä sitten. Tota niin, kuttuisitko sä sitä itse niin tekstiilitaiteilija vai mikä on niin lähinnä semmoinen vai onko tämmöinen määritelmä vähän? Kyllä minä sanon, että se on tekstiilitaiteilija. Emme oikein muuta keksi, koska minä teen kaikkea mahdollista niin tästä villasta ja tietysti tehdään minä vaatteitakin, mutta mitä kukakin kysyy, mutta kyllä se niinku ja käsillä tehdään ja niin, ollaan niin konkreettisesti tämmöisen niin niinku materiaali, niin materiaalien kanssa. Tämä on niinku helppo tässä työskennellä tämän kanssa. Kyllä minä nuorena teen kangaspullakin ja on mulla kangaspullut, mutta ne vaatii taas oman tilan ja oman ajan, että sekin on aika mielenkiintoista, niin mutta tässä tulee ehkä tulokset vähän nopeammin sitten. Niin että tulee, niin. Ja tämä on niin kuin silleen aika jotenkin minä vaan tykkään. Tämä on niin terapeuttista tämä villa. Ja jotkut on mulle sanonut, jotkut oppilaat, kun on opettanut tätä huovutusta, että kädet pysyy parempana, kun villan kanssa työskentelee. Että semmoista, jolla on ihottuma käsissä, niin on parantunut. Että tässä on niin paljon varmaan tuota lanoliinia tässä villassa kuitenkin. Mitä on lanoliini? No sitähän käytetään lähes kaikissa niin kuin meikeissä ja siis noissa voiteissa ja lääketeollisuudessa. Ja no se on tästä villasta saatava tämmöinen, onko se nyt se, minä nyt en ole ihan varma, mutta onko se sitä rasvaa? No. Tämä on aika rasvasta, paitsi nämä värilliset, näissä joissakin lähtee se rasvaisuus pois, mutta aika monessa pysyy. Että toiset valittaa, kun on huovutus jossain, että haisee navetalta, mutta ei se minusta paha haju ole. Mitä tässä nyt sitten niin kuin seuraavana tapahtuu? Niin kuin nyt minä sitten, kun mä olen laittanut kaikki tarvittavat väritykset. Saanko minä laittaa ihan pikkupalan tuohon? Saa. Jos mä laitan, no mikä välistä haluat? Punaista? Mikä nyt ei hyppääksä punainen tuolta liikaa esille tuota, niin saa se olla tätäkin. Laitan. Sinä voit leikata siitä suoraan palan. Leikataanpas palan. En ole ikinä nimittäin tehnyt huovutusta millään tavalla. Ai et? En, mutta sä opetat huovutusta. Joo, olen opettanut monessa eri oppilaitoksissa. Laitetaan tänne tämmönen punainen vuosien tuohon aikana. Niin, tällä hetkellä Keski-Karjalan kansalaisopistossa. Joo, tässä tuolla Kitteellä. Kitteellä, niin nyt
No. Ja on ensi syksynä tai tällä kesälähelläkin yksi kurssi. No. Se on sitten toinen asia, tuleeko siihen oppilaita, mutta toivottavasti tulee. Ja on joskus pitänyt täällä kotonakin kurssia. Joo. Mutta nyt seuraavana meidän pitäisi sitten pyöritellä tätä ja nyt. Millä sitä pyöritellään? No kepin kanssa ja saippua ja nyt toi on tuossa eessä. Me siirretään tätä kameraa tästä vaikka tänne näin. Se kyllä siinä mahtuu. Niin muistakaa, tämä on siis tämmönen 360 kamera, eli te voitte valita silleen ihan sitä ruudusta, että minne päin katselet, että voitte katsella tätä huoputusprosessia, tai sitten voitte ihan tätä puutarhaa, joka on vielä tässä vaiheessa vielä, ei ole kukaan päässyt nousemaan, koska nyt on vasta niin kuin kesäkuun alku, mutta täällähän siis... No, omenapuun kukkia me odotetaan nyt, että nyt on, viime vuonna ei tullut kukkia ollenkaan nyt. Nyt toivon mukaan tulee, ainakin nuppuja on paljon. Joo. Ja niin kuin kuuluu tämä pörinä, tässä hopeapajussa on tämä hurja hurina. Joo. Niin kuin tässä on tämä pelasta pörriä, niin kampanja, niin täällähän nyt pelastetaan pörriä siellä urakalla sitten. Ja... Meillä käy mehiläisiä. Tervetuloa vaan kaikkien naapureiden mehiläiset. Meillä on ollut paljon mehiläisiä täällä nyt taas. Eikä nyt sä laitat sinne. Onko tuo ihan mäntysuopaa? On. Mäntysuopan liuos. Sama millä pestään mattoja. Tässä voisi käyttää myös tuota... Mikäs tämä nyt on se saippua? Se Marseille-saippua. Mutta minä kun on tämmönen, että kaikki pitää tapahtua äkkiä, niin en jaksa sen kanssa lähtärätä. Ja tämä on niin helppo. Niin. Tätä on myös saippuana, mutta tämä on parempi tämä mäntysuopan liuos. Joo. Sitten mulla on tässä tämmöstä kärpäsverkkoa. Tämä on oikein hyvä. Ja nyt tulee tää vesi. Vesi saa olla aika kuumaa. Joo. Se on vähän jäähtynyt kyllä. Mutta jos on jäähtynyt vesi, siis tämmönen haalea vesi, niin se ei niin hyvin huovuta kuin kuuma vesi. Ehkä nyt tavallaan niin vähän niin tarttuu kiinni tuohon toisiinsa nämä Joo. villat. Joo. Villassa on suomuja niin kuin hiuksissa samalla, niin ne sitten takertuu toisiinsa. Tämä vähän niin kuin rastottaa sitä. Joo. Monethan laittaa villasta hiuksiin ja sitten pieneksi vinkiksi partaakin voisi laittaa tästä. Mm-hmm. Saat valita minkä värisen. Mulla on nyt partaa, mutta on niin letitetty tässä näin, mutta mä voin tuota... Siinä voit pikkusia vaaleanpunaisia hattaroita vaikka sinne laittaa. Ja tämä voi tehdä tähän myöhemmin kesällä uudestaan. No niin. Pitäisi avata tämä parta tuosta langasta. Joo, pidetään mielessä. Joo. Tämä on vaikka sitten, niin teillä on näyttänyt naveessa. Teillähän on tässä niin kuin oma galleria täällä ja sitten plus tämä puutarhan galleria. Tämä joka... ensi vuonna tulee 20 vuotta tämä meidän galleria. Ja vuoden päästä on juhlanäyttely on, sitten. On. Ja avajais tänä vuonna on tuossa, se oli tämän kuun ihan lopussa. Hetkinen, viimeinen lauantai kesäkuuta, mikä päivä se nyt on, kun 29 päivä on maanantai. 27. päivä. Joo, ne on ihan pienet, koska tämä korona on, niin me ei pidetä mitään semmoisia, jotka haluaa tulla, saa tulla omalla vastuulla sitten, mutta... Hyvä kaikki, jos pakko huovuttaa vähän, samalla tulee käsienpesu tehtyä. Joo, ja tämä on aika mukavaa hierontaa käsille. Aina valmiina virkamiestöitä tekemään, että vastataan työpuheluun. Just. No niin, mutta siis nyt... Sitten kepit on aika tärkeitä. Tämä on myös hyvä jumppakeppinä. Mä siirretään ihan tänne nurkkaan tälleen. Joo. Voi ensin jumpata. Vaikka humpata. Humpata mä. Humppakeppi ja jumppakeppi. Humppakeppi ja jumppakeppi. Ja tässä alla on siis kuplamuovi ihan tämmönen. Kuplamuovi on, joo. Ja sitten mä teen tämän, että siis mulla on pöydän päällä tämä kuplamuovi tässä näin.
että tämä levy ei mene ihan... Se on kimpilevy. Nyt mä sitä pyörittelen tämän. Tämä pistää vähän kauemmas tästä. Tämän tähän näin. Kivet pois. Nyt se on siellä paketoitu. Nyt mä otan täältä. Tämmöiset vanhat lakanat on hyviä. Tääkin on tämmönen paksu lakana, minkä minä olen. Onko minä saanut tämän vai onko minä ostanut? Ehkä minä olen saanut. Säkin pysyy puhtaana sitten, kun tämä pysyy, ja aina minä näen sitten pesukoneessa pesen. Loppupelissä. Sitten vaan pyöritetään niin kuin pullaa tässä. Kuinka pitkään tätä pitää tehdä? Ainakaan jos mä musiikkia kuuntelen, niin pari kappaletta tämä aikana kerkeä pyörähtää. Niin, no, mutta palataan just tuossa jää kesken ennen kuin toi työpuhelu häiritsi. Niin ehkä tämä jotain teidän galleria Kyenkorva, niin siis, ensi vuonna on 20 vuotta ollut. Kyllä. Ja se on pikkuhiljaa kasvanut ja muuttunut on, ja koko ajan muuttaa. Se on tämmöinen niin kuin... On. Ennen silloin kun aluksi, kun me tultiin, 95 joulualusviikolla me tultiin tähän Lahdesta. Koska meillä oli pieni kaksio, kaksi pientä tyttöä, alle kouluikäistä. No Essi oli varmaan kaksi, Anna päätti sitten 5 silloin jouluna. Ja me maksettiin vuokraa asunnosta ja me maksettiin vuokraa työhuoneesta. Ja tuntui, että rahat menee kaikki vuokranmaksuun, että ei ole mitään. Ja se tuntui kaikki niin monimutkaiselta ja vaikealta. Ja sitten tämä löytyi tämä paikka ja... Ei me aluksi ajateltu, että me pyritetään mitään gallerioita, vaan se, että saadaan tehtyä töitä ja lapset kasvaa sinne ja näin poispäin. No, sitten se yhtäkkiä, aluksi me pidettiin kaksistaan ihan pari viikkoa näyttelyä ja siitä se sitten lähti pikkuhiljaa kasvamaan. Me kysyttiin kavereita, on sitten kiinnostuneita niin kuin taiteilijoita muualta ja ne halusi tulla ja sitten me ajattelimme, että no miksikäs ei, ja siitä se sitten lähti lutviutumaan. No. Että ihmiset on tykännyt käydä, että osa varmaan porukasta käy tämän puutarhan takia, koska no ei me ajateltu tätä puutarhaakaan, että me tehdään tämmönen. Tämä oli peltona, naapurin laidunsi lehmi ja tuossa ihan lähellä kulki aita. Että me ollaan rakennettu tämä niin kuin käsivoimin lapion ja kottikärrin kanssa ahtion tehnyt ja minä olen aina kantanut kiviä ja milloin mitäkin. Tietenkin minä olen ollut assistenttinä miehelle, niin kuin minä en jaksa kaikkia noita raskaita töitä aina tehdä, mutta sitten kaverina olen ollut. Ja... Niin, mainitanko tässä vaiheessa, että siis ahti on Merjan mies, on ahti pitkänä ja häneltä tulee oma keskustelutuokio, käydään sitten läpi niin kuin erikseen. Niin, että se ahti on oma... kuin taidemaalari. Kyllä. No, tämä lähti sitten tälleen liikenteeseen, että tosiaan tämä lähti puutarha kehittymään ja kasvamaan. Ja jostain kumman syystä me aina tehtiin kaikki nämä kasvit, laitettiin niin kumpareen päälle ja se olikin aivan oikein, koska ei meillä kummallakaan mitään puutarha-alan koulutusta. Tämä on niin kuin kantapään kautta kokeiltu ja ajateltu, että toimiko tämä systeemi vai ei. Jotkut on kuollut ajan myötä kasveista, sitten taas laitettu lisää. Ja täällä on paljon tämmöisiä, mitä me ollaan saatu kavereilta, naapureilta, tuttavilta, ystäviltä. Aika vähän ollaan ostettu. No tietysti jotain erikoisempia. No, tämä on yksi viimeaikaisempia ostoksia. Pari vuotta sitten ostettiin tämä verivaahtera. Verivaahtera? Joo, hurmevaahtera toiselta nimeltä. Tätä näin tuolla Savonlinnassa ja silloin mä ajattelin, että jos löytyisi sieltä puitten juurelta poikasia, niin minä nappaan ne mukaan, mutta ei ollut. Ja sitten täällä taimimyymälässä huomasin tämän myytävänä, niin tämmöisen taimen, niin ajattelin, että ostanpa nyt, että nyt me saamme tämän punaisen vahtaran tänne. 20 vuoden päästä teillä on aika hyvän haravoimista tässä sitten. On, mutta meillä on se tapa aina syksyllä, että me ei haravoida ollenkaan lehtiä eikä mitään, koska ne lannoittaa tuota maata. Kyllä. Ja sitten näin keväällä sitten haravoimme. Joo. Ja sitä ei enää paljon ole, koska tietenkin... Maatuu siinä. Niin, se maatuu ja madot on käynyt myllertämässä ja syömässä, että... Meillä ei paljon niin kuin näitä lannoitteita sinänsä me ei olla käytetty. Että se on aina tämä
oma prosessi, mikä näillä kasveilla on. No milloin tuo on istutettu? 2018. Se on pari vuotta ollut. Joo. Täällä on aika paljon, aika ajoin on myyriä paljon. Ja tietysti joo, talvella on jäniksiä. Joo, sitten on suojana. Joo, tuo on myyräsuoja. Jäniksiä varten me laitetaan aina sitten korkeampi suoja talveksi. Sama juttu on pienten omenapuitten kanssa, että niiden kanssa pitää kanssa olla. Ja löytää pensaita, ne tykkää kanssa syödä. Mutta yksi tuttu sanoi, että hän ruokkii jäniksiä, niin minäkin ajattelin, että viedään aina perunakuoret ja porkkanakuoret tuonne tontin reunalle, että pysyisi jänikset pois. Niin, katsotaan nyt, mitä meillä nyt siellä näkyy. Kun... Tämä on vielä kesken. Mutta tässä vaiheessa prosessia. Niin. Mulla on tämä suoja sen takia, koska tästä tulee tätä saippua. Mä haluan aina pitää vaatteita pestä. Saippua ja koronasuoja. Niin. No teillä, no puhutaan ihan lyhyesti kaikkien kanssa tästä kuitenkin korona-ajasta. Sen takia nämäkin koko tämä virtuaaliviikko järjestetään, koska ihmistä ei oikein ei ollut vielä tietoa, pääsykö kesällä tulemaan ja lähtemään minnekään. Niin, joo. Mutta teidän elämään onko se nyt vaikuttanut juuri lainkaan? No ehkä... No tietysti opetustyöt, ne vähät mitä meillä tunteja on, ne loppuu ennen aikojaan, ne on ollut pitempään. Sitten muutama mun asiakas on perunut ja hyvin, että hän ei tule ennen kuin tämä aika on ohi. Mutta loppupeleissä ei se niin hirveästi ole. Tälleen eristäytyneenähän me asutaan muutenkin täällä omissa oloissamme ennen kuin ilmoitetaan tästä näyttelystä. Tai jos meillä on muualla näyttely sitten. Joo. Teillä on ollut näyttelyssä ympäri Suomea ennen kuin teidän töitä on, esillä. On. No viime vuonna meillä oli aika paljon, no Joensuussa oli, ensin oli Ahtila Ahjossa ja tuolla Kohinassa sen päälle. Ja sitten oli ikkunakalleria siellä sokkariikkunassa. No mulla oli sitten syksyllä, kun mä täytin 60, niin sitten mä pidin, ensin oli Ahjossa huovutuksista näyttely. Sitten mä pidin Kohinassa tämmösen kierto, uusi elämä. Kierto, oliko se sillä nimellä. Mutta siinä teemana oli farkku, käytetty farkku. Noniin. Koska mä tykkään hirveästi vanhoja matskuja käyttää. Esimerkiksi vanhaa puuvillakangasta, lakanoita ja vanhoja nahkatakkeja. Mä aina metästän kirppareilta ja sitten farkkuja. Mitäs kaikkea tämmöistä huovutusesineistä? Yleensä kaikki tekee sen huovutetun hatun tai jotain. Niin, mutta voi tehdä viitan. Viitta, se huovutustakki. Minä haluan tehdä joskus itselleni huovutetun viitan. Se on hienoa tuonne viitta liehuen tulla töihin. On. Se on ihan hieno. Kyllä. Sitten siihen kirjoittaa siihen viittaan vaikka, että popeta tai jotain. Joo. Kyllä tässä voi tehdä ihan, jos on merino, tää on mulle ihan tavallista villaa nyt. Mutta sitten on semmoista oikein hienoa villaa, se merinovilla, joka ei kutita, semmoisia, jotka on allergisia. Onko se miten kallista semmoinen? On se vähän tyyrimpää se merinovilla. Joo. Mutta sitä voi esimerkiksi yhdistää sitten, no voi tätäkin yhdistää, jos on esimerkiksi joku villa, tai tarkoitan silkki alla. Tai sitten vaikka harsokangas. No niin tästä voi tehdä myös semmoisen hippiponcho myöskin. Niin, kyllä. Kyllä tämä on hyvin monikäyttöinen ja tämä on hirmu kevyt sitten, mutta yllättävää kyllä tämä on hyvin lämmin. Joo. Että ei uskoisi, kun ajattelee, että se on ohut. Aika ohut, mutta sitä voi tosiaan niin... Mutta se varmaan sitten myös vastaavasti lämmöllä, se on hengittävä materiaali. Että... On, että se ei ole semmoinen. No esimerkiksi mulla itsellä, minä en voi pitää mitään tämmöisiä tekokuitujuttuja. Että se on niinku ihan... Ihan lapsesta lähtien me on tehnyt sen, että me en pysty mitään semmoisia kutisevia vaatteita pitämään. Että senkin takia minä olen aina suosinut näitä luonnonmateriaaleja, silkkinahka, villa.
ajattelit uudesta? Tämä kaulitaan ja käännetään vähän. Joo, niin, tämä on vähän niin kuin... Krimkrakker keksi. No vaikka, tai joku... Tehdään jotain piirakkaa. Niin. Ja montako kertaa toistetaan, niin kuin toistetaan? Niin kauan, ettei se irtoa nuo osat. Osat, joo. Niin. Oli kerran... Tämä on muutaman kerran ollut miehiä oppilaana. Niillä on niin paljon voimaa, että ne kerralla saa rusautettua kaikki. Ne. Yhteen kaikki villat. Siis tuota, niin tämän vuoden näyttely, siis, tämä on siis puutarhassa 2020, ymmärtääkseni nimi. Joo, 2020, tässä on nyt sinun töitä, Ahtin töitä ja sitten oliko Pekka Happonen? Eikö Matti Happonen. Matti Happonen. Niin. Ja, Matti on Järvelästä olevaa, no kuva Vestiä Matti on. Joo. Ja sitten teidän tytär. Niin meidän Essi, joka valmistui viime keväänä vuosi sitten näihin aikoihin. Tai toukokuun 10. päivä, kun se oli kuvanvestijäksi. Joo. Tuolta Saimaan ammattikorkeakoulusta. Imatralla vai missä se nykyään on? Essi asuu Joutsenossa. Joutsenossa, niin. Joo. Vaikuttaa siellä. Mutta ihan kiva, kun Essi lähti ja Essihän se tekee aina meille nämä julisteet. Joo. Ja olihan viime vuonna hänen töitä oli tuolla Somintolassa. Ei, kun se toissa oli vuonna. Toissa vuonna. Joo. Joo, silloin kun oli Laila Pullinen, niin Essillä oli siellä pikkuhuoneessa. Kyllä. Ja se oli kyllä aika yllätys. Minä en ollut nähnyt Essin töitä ja ne oli kyllä hienoja. Kyllä. Mutta se on myös semmoinen kivenkärrä ja se meidän tyttö niin kuin toi isänsäkin. Ja sieltä saapuu Ahti, mutta Ahtin kanssa tähän meillä on katsottu tässä kuvaus meneillään, niin tämä sinun kanssa oma keskustelutuokio sitten, että kun asiaa riittää kuitenkin sen verran paljon. No voitaisiin tehdä varmaan sen sinun kanssa tuolla navetan puolella, tai mikä se nyt nimeltään onkin. Tai puutarhassa. Sekin niin. On sekaisin vielä tässä vaiheessa. Aamua. Ei, kun se on siis siihen asti, kun näyttely alkaa, niin meillä on vähän kaikki huiski-haiski. Niin. Että ne ei ole niin kuin, sanotaanko näin, yleisölle katselukelpoisia. No niin, aivan. Joo, siis eihän keskeneräisiä töitä. Niin, kuin. Niin, sen takia me ei hirmu mielellään niin kuin näytetä aina niin kuin vaiheessa olevia juttuja, koska ne tiedän, että tavalliset ihmiset, joilla on hyvin siistiä ja kaunista kotona, niin ne kauhistuu, että tämmöisessä sotkussa, kun nämä elävät. Mutta jos sen liiaksi siivoaa, niin ei muista mitä oli tekemässä, sitten se ajatus katkee ja sitten se jää kesken. No se on totta. Joo, eihän sitä niin kuin joskus itsekin tehnyt biisiä, niin ei julkisesti keskeneräistä biisiä ruveta soittamaan. Ei niin. Että se, sitten se valmistuu tuossa. Niin, kuin. Niin. Ja sitten käytännössähän, kun mennään sitten tähän Ahtin kanssa tämä puutarhakierros, niin täällä on valmiita taideteoksia niin kuin läjäpäittäin sinne tänne kätkettynä. Ja sitten... On. Täällä on ihan ympäri Suomen eri taiteilijoiden, kuvataiteilijoiden veistoksia. Sitten on Ahti omiakin tekemiä. Ja nyt tämän uusinta uutta on noi hitsatut humala-aidat ja yksi humala-salko. Ja no niihin päästään sitten kohta tutustumaan. Niin. Minä olen kyllä tehnyt toivomuksen, että tekisit joskus noita naisen kuvia hitsaamalla, mutta en minä tiedä. Rautalankamalli naisesta. No rautalankamalli vaikka. Se oli ihan mahdoton tehdä. Yksinkertaistettu versio. No niin, anteeksi tämä tällainen. Tämä oli siis kehu naisille, totta kai. No nyt alkaa olla aika... Tämän tietää tästä, jos nousee villat vielä, niin kuin tuossa punaiset on aina yleensä vähän huonompia tarttumaan kiinni. Niin se, mä olin ensikertalaisena laitoin tämän punaisen tähän näin. Joo, ei mitään. Mutta punainen muutenkin on semmoinen. Mä vielä yhden kerran pyöritän tämän. Joo. Sitten tämä on niin kuin kypsää tavaraa. Eli sen jälkeen, kun se laitetaan kuivumaan, onko näin? Ei, ei. Minä laitan tämän pesukoneeseen. Ja pyöritän tämän villan pesuohjelmalla. Ja sitten no, laitan kuivumaan. Sitten kuivumaan ja... Niin, ja sitten sen jälkeen, kun se on kuiva, niin sitten otan ja höyrytän sen ensin. Ja sitten leikkaan sen muotoon ja viimeistelen ja se on joo, sitten valmis. Että on se kuitenkin vain suhteellisen pitkä prosessi, mutta pienelle patalapulle. On. Että siinä kun vähän miettii, ensin suunnittelee sitä, että mikä se idea on. Tässä on tämä, minusta tämä näyttää vähän tämmöiseltä, että siinä on niin kuin lehtiä.
On. Lehti on niin on. Ja kuitenkin, että suunnittelee ja sitten laitellaan ja, ja pestään, niin se on useampi tunti menee siihen kevyesti. Niin kuin. Kyllä. No toisaalta, kun ajattelee, eihän tämä niin kuin, taloudellisesti ei nämä ole järkeviä olla taiteilijana. Tai... No niin, ei, jos olisi rahaa, niin tekisi niin. Totta kai ihan jotakin muuta sitten. Niin. Ja olisi onneton. Niin, olisi onneton. Niin. Mutta se, että... Me ollaan aina tehty näitä hommia oikeastaan. Vuosikausia, niin kuin tässä tuli esille. En minä tiedä, mitä sitä voisi tehdä sitten muuta. Eihän me olla jo niin vanhoja pietä. Niin. Eikä. Jos pitää ihmisen onnellisena ja tyytyväisenä, niin... Niin, pitää hoitaa puutarhaa tai tehdä käsillä jotakin. Niin. Opetustyökin on silleen kiva, että siinä näkee ihmisiä, voi olla vähän seurallinen, koska tämä on aika yksinäistä hommaa, mutta en minä sitä jaksaisi koko ajan tehdä. No. Että se olisi ihan, koska siinä opetustyössä on se, että siinä ei koskaan näe sitä oikeastaan niin kuin sitä työn tulosta, että onko ne oppilaat nyt tyytyväisiä vai ei, saiko ne sen opin, minkä ne tuli hakemaan. Se on silleen vähän... Joo, se... Ahdistavaa minusta. Mutta siinä on myös kuitenkin tämä rahallinen puoli, että pienesti tulee kuitenkin kuvataiteilijoilla ei tulorakenne ole hirmu hyvä, että siitä saa vähän sitä tuloa. Niin, mutta... no vähän joka puolelta tulee pikkusen pienet purot, mistä tulee se toimeentulo sitten. No, tänä vuonna mä en itse sovittu, että järjestetäänkö me toi... On, tässä on täällä pihapiirissä tehty kahtena vuotena nyt toi... Mikä se on? Niin se maalaustapahtuma. Maalaustapahtuma, että sitäkin voisi miettiä. Voisihan kyllä järjestää, koska pidetään koronan väleistä niin kiinni. Niin, niin voisi... kyllä voisi jonkunlaisen maalaussession täällä pitää, kyllä. Se oli silloin 10.7. Helen Sierpekin syntymäpäivänä kyllä. Niin. Eiköhän säädetä sitä, kun meillä on olemassa materiaalit ja muut. Ja sitten, niin no. Laitetaan se... Kyllä se voisi olla. Vielä sitä ehtii markkinoimaan tässä. Ja ihmiset on varmaan tottunut jo muut, että siinä tulee se kymmenkunta, ihmiset saattaa tulla 7-8. Tot näkyy. Ja tässä ja nimenomaan, että tänne voidaan sijoitella ihmiset vaikka 10 metrin välein tekemään niitä töitä, että ei tässä niin kuin, oli tilanne mikä hyvänsä, niin olla toisten kanssa niin kuin kosketuksissa sitten. Kyllä. Ja tämä kesänäyttely, niin tännehän kannattaa tulla silleen niin kuin porukassa, että tulee oma porukka ja sitten lähtee toinen tuonne kierrokselle, koska meillä on eri paikoissa tätä nähtävää. Niin yksi on tuolla ja toinen tuolla ja kolmas on puutarhassa. Ja... Siis mun työhuone on kanssa valjastettu tähän näyttelysessioon. No voitko käydä vähän kurkkaamassa sitä sotkusta työhuonetta? Se on siis ihan kauheassa sotkussa. Käy vähän katsomassa. Mitä on... Enhän minä ajatellut, että se siis tulee kasat tähän. No kannattaa, näkyy vähän tätä valmista huovutustöitä, sen verran vaan no, kävästään. No ne on rullalla aika monet, että minä voin tuoda niitä ulos mieluummin. No mutta voi, tehdä vaikka niinkin, ihan joku tämmöinen. Mieluiten niin. Koska mulla on siellä siis, minun pitää ihan perusteellisesti se siistiä. Nyt tämä on hyvä, katsos. Noniin. Tästä ei nouse näitä hattaroita enää, kun tälleen töpsöttää. Kyllä. Nyt tämä on kypsä menemään pesukoneeseen. Mutta minä en laita tätä yksinä, koska minä olen hyvin tämmöinen järjestelmällinen ihminen. Minä teen muutaman lisää tähän pesukonesessioon ja sitten. Tuostahan tuli hienoja. Tuossa oli, tässä näkyy niin. Tämä oma kädenjälki täällä. Pinkki, punainen lehti siellä. Niin. Musta lammas, punainen lehti, sama asia. Se on hieno. Kyllä. Yes. Jos sä hait sitä jonkun vielä nähtäväksi tämmöisen valmiin, mitä haluat esitellä, sitten meillä alkaa olla tässä, ollaan mä tässä aika mennyt suorastaan siivillä. Siivillä me aloitettiinkaan tässä, kun laitetaan kamera tuohon paikalle. Yritetään pitää siinä 50 minuuttia, 45-tunti. Yhden kuivan kädet. Jos minä olisin tiennyt, että sinä haluat työhuonetta kuvata, niin olisin minä siivonnut siellä sen verran, mutta kun en tiennyt, niin nyt minä lasken sen, että se on ihan todella sokkussa. Tuo muutama työ tähän, ne pikkusen näyttää, niin sitten päästään eteenpäin ja siirrytään, otetaan uuden päivän sessio. Täällä
Niin, siis kesäaikahan nämä kaikki kasvit on niin kuin, tuokin on, nämä on metrin mittaisia tuolla, en minä tiedä niistä kasveista niin paljon. Ja täällä on sitten nimenomaan tätä, mennään sitä ruohonjuuritasolle tämän kaverin kanssa sillä tavalla, kun sinähän pääsee ottamaan lähikuvaa pörriäisestä, joka nyt innostuu. Ei nyt lähte karkuun. Kun tämä pelasta pörriäinen kampanja on meneillään, katsotaan missä näitä, jos mä käyn vaan vielä tässä Outilässä. Saanko mä tätä pörinää tätä talteen? Tää on aikamoinen konsertti tässä totainen. Ja mennään vähän tänne päin. Sillä välin kun Merja hakee tuota nyt muutamaa työtä esille. Kannattaa tulla tutustumaan näyttelyyn. Se näyttely on siis tuolla, tuossa entisessä navetassa on varsinainen galleria. Ja sitten tämä pihagalleria on täällä sitten, mitä käydään kohta sitten Ahtin kanssa kiertämässä. Se tulee eri päivänä tuo Ahtin kanssa keskustelu ja kiertäminen. Mutta kuvataan nyt saman tien. Mutta siis varsinainen galleriarakennus sitten tuossa Merjan työhuoneessa pääsee näitä huovutettuja töitä näkemään. Sitähän tuli oikein urakalla. Minä nappasin, mitä siellä... Niin, sä myyt niitä sitten tästä, kun tulee ja kun sanoo, että hei, minä haluan tämmöisen ostaa, niin sitten joo, se sitten ostat. Lähtee. Sitten lähtee. Ei se sen samalla lailla lähtee tuoltakin tuolta no, näyttelystä. Galleriasta ja niin. Tässä on vaan se etu, että täällä ei ole vuokraa. No niin. Eikä provisiota mene. Tänään tulee sitten, jos saa myydyksi, niin kaikki tulee itselle. Joo. Tämä oli pari vuotta sitten tämä musta. Joo. Musta mustikki. Tämä on niinku luonnon musta sillä nimellä, vaikka tämä on ruskea. Mutta sama periaate mitä tuossa. Tarvii vähän isomman pöydän sitä varten. Joo, tuonkin mun on talvipöytä tuo oikeasti, että mulla on. Teet sä talvella niinku sisällä sitten? Joo, pesuhuoneessa. Joo. Sen takia mä sanoin, että kantsi olla tämmönen hyvä päivä. Niin. Ettei saada vettä. Ja minä viitin viedä vieraita pesuhuoneessa. Niin nämä on tämmöisiä niin ryijy-tyyppisiä no, niin seinälle. Tämmöisiä modernia ryijyjä. Näitä minä tein joskus. Tässä on silkki orkansa välissä tässä työssä. Niin, oi, tämä on tämmöinen iso. Tämä on vähän niin kuin jonkin käytävä. Tämä on niin kuin puu. Minusta on tämmöinen puu, joka kasvaa. Tämmöinen yksi. Ja ruusuhan siinä on myös. Niin. No tämä on vaan tämmöinen. En minä varmaan ajatellut mitään sen ihmeempää. Värit on mulle tärkein asia. Joo, onhan tämä huomattavasti hienompi kuin perinteinen ryijy, missä hirvi päällistelee siinä jotakin. Joo. Jotakin. Tuota. Minä otan tämän näin, me laitan sitten tuolla työhuoneessa. Eli voi siis tosiaan laittaa jotain ohutta kangasta tuonne väliin, tuossa on silkkiorkassa välissä. Ja mitä se tekee se ohut kangas siinä välissä? Se sitoo sen villan ja siitä tulee läpinäkyvä. Minä halusin tuommoisia kokeiluja tehdä sitten, että mitkä tulee läpinäkyviä. Nämähän on umpi. Joo. Umpi impejä nämä. Tämä on tämmöinen valkoinen. Sitten minun vähän tuota... Mä tykkään tokkailla tuolla ompelukoneella aina. Joo. Ja minä tosiaan silloin aikanaan ajatella, että minä tämmöisiä tekisin. Mutta elämä on vaan mennyt. Sitä pitää tehdä sitä, mikä minnekä se vie. Paljonko sulla näitä töitä on tuolla niinku tehtynä valmiita ottamassa? Niinku... Onkohan näitä joku... On yli 10. Joo. 15. Mä ajattelin, niitä menee kuitenkin sitten ihan kaupaksi jatkuvasti. No. Kyllä, ei nyt säädöllisesti, mutta aina silloin tällä. Niin. Ja sitten kun... En minä näitä tekisi, jos enää, jos ihmiset ostaisi. Niin. Tai hyvä, mukava
iloinen asia on, että niin. Niitä menee. Niin se tuo ihmiselle tuottaa iloa. Sehän se taiteen tehtävä niin kuin viime kädessä on. Että... Tämä on sitten tämmöinen. Ja tuottaa ajatuksia ja iloa. Niin. Ei koskaan tiedä. Eikä sillä, jos ajattelee, että nyt pitää tämä saa myytyä, sillä ajatuksella ei voi tehdä mitään. Ei tietenkään. Että se tulee, saattaa kestää aika pitkäänkin ennen kuin se ajatus tulee mieleen, että mitä minä rupean tekemään. Ja aluksi tulee ihan täyttä PA-ta, että niistä ei ole mihinkään. Että sen takia minä aina aloitan tuolla pienellä jolla patalappusysteemillä, että sitten minä saan sen ajatuksen niin kuin viriteltyä siihen. Kyllä, moodiin. Niin, ja sitten on helppo siitä lähteä painamaan. Sitten ei muista syödä eikä juoda kahvia eikä... No onneksi ei ole enää pieniä lapsia, nekin unohtuisi. Jäis ruokkimatta ne lapset. No jäis ruokkimatta, että kyllä... Sitten on näitä pyllyalustoja tehnyt tämmöisiä. Nämäkin on mennyt aina tuon patalappusysteemin lisään. Että... Tämä tuli ajatus siitä, kun mulla oli kerran semmoinen aika Sunbeam auto. Tuossa ei tämmöinen lämmityslaite kunnolla. Ja mun velini sanovat, että sisko taitaa ajaa pakastimella. Kun takapuoli oli jääty ja sitten minä ajattelin, että no, minäpä kokeilen luovuttaa näitä persalustoja. Sitten siitä se lähti. No sekin on just, että tämä on käytännön taidetta. Että on. Samoin kuin nuo patalapuot, että kun uunissa aina, mulla palo aina kädet täältä, niin mä ajattelin, että no voi hitto, että eikö nyt mitään ole semmoista, mikä on hyvä. Ja sitten minä kokeilin tuota villaa, että me huovutaan siitä. Tuo niin kuin, ehkä tuo näyttää hyvältä, tuntuu... Persuksen alla hyvältä, niin. Lämmittää. On. Ja... Mulla on talvella autossa aina nuo persalustat ja ne on lämpimät, kun menet kylmään autoon. Niin... Koska minä aina ajattelin, että jos takapuoli on jäässä, niin ei aivotkaan toimi. No, se on totta. Hei, kiitoksia. Mulla on nyt ei unohdin totta kai ottaa mukaan, on pieni lahjukset, mutta minä toin teille erikseen sitten myöhemmin tämmöisiä kitteiläisiä tuotteita, kun unohtui, lähdin niin vauhdilla tulemaan. No kun niin. Tässä on no, niin kuin... Minä varaan sinulle sitten vaaleanpunaista villaa sitten, partaa varten. Tehdään se myöhemmin sitten vaikka. Joo. Niin vähän... Voisi vaimo vaikka avustaa siinä sitten. Niin, ja sitten laitetaan, sitä saa hyvää. Mielenkiinnolla odotamme. Tätä on, että odotetaan, että mitä tulee tapahtumaan. No niin, kiitos. Kiitoksia.